Meillä on kanssa noita viivelähtöjä. Niin. Ei niinku... Ja nyt kerrankin on meidän niin pelissä kato selostus. Antero Markkaron. Ei käänny! Ei käänny! Hyvä! Loistava! Ylöspäin, ylöspäin! Ollaan se, milloinkin se Alraatavarapäivillä ne kilkkamaan. Hyvä Veijo! Muutama vuosi. Jätä vahva! Jätä vahva! Niin. Jätä vahva! Nyt ei parri. Onko alakaan? Jakke! Ei jättänyt muuta kuin ne väliin. Niin. Ei kesken. Niin. Hyvä Paavo! Pallo, Hanet, pallo! selkä! Ai! Hyvä hakka! Tuomari, katoa vähän! Älä huupattele yhtä, kun se... Varo! Oikea käsi! Tästä läpi alkaa vähän. Ei se ruppaa sitten tekemään ihan... Malli jos syöt väliin! Anna vaikka korankaan! Levi! Rauhaa! Talia! Katun! Aleja! Ota linja! Hei! Loistavaa koraa! Tatu tullo! Apua! Ota lähe! Tatu tiel! Anna tulla! Oikein! Vasen pallo! Hakko seuraa! Varo! Vasen puoli! Hyvä! Mamma vasen käsi! Vasen! Mama! Nyt ei Olli Rosenttia tule. Eero oikein! Anna oikein! Eero oikein! Anna mennä! Olli nyt ei saa Torsenttia tule. Täällä vielä! Ei ollut ratkaiseva. Reilu! Ville alle! Loistavaa! Hese selässä! Rauha! Tatuun! Halttu! Rauha. Puolita! Toista laittoa, toista! Ville! Oikein! Se on 95 Pappa! Liikkuu tuossa. Niin. Eikö se nyt vähän tarkoitusta tänne ja sitten saataisiin puoleen vaan? Niin. Ei, suoraan. Ei niinku... Siihen voi mieltää tänne. Ja me kuuluu. Tatu lähti! Miettä vaan. Hei se tuli! Oikein käsi! Oikein! Hei se jää! Mene vaan! Kaikki keskellä. Käänny vaan! Nyt on Hyvästi pyörii. Se vaan ei päästä vaan niinku yläpuolelle. Vähän palaat! Vaikka välistä kokeilla, jos joku ei ole oikein linjalla se juoksee. Käänny! Miksi sillä on tiukkumpi? Ei tarvii tämmöstä. Nailon. Oli kato pette. Ainakin linja. 16. Hei tullaan. Iiro. Aika monen. Hyvä Hesse! Rauha! Vielä vaan! Hyvä pojat! Iiro ees. Puusa jo. Ei joppa. Sulla vasen. Iiro vasen. Ei oo pakko sätää. Keskiympyrää. Laske vähän. Aari käänny! Metsä keskeltä. Oikeakke. Pitää hankita nyt vaihtumisen. Vois Tatu väittää. Päästiin koski kolmoon. Pidä läpi tuohon siinä. Hyvä. Oikein. Mitä se honka tekee? Hyvä upset. Keskenäkin! Oli vielä. Miten me voitui? Jakke vielä.
Kaksi vetäpasta, tuota pahasti päässä ja anna sen Jokke alla! Jokke! Viini! Jokke! Hei! Oma! Hei! Täällä vielä! Loistava kora tulleet! Ei taivu. Hyvä Tatu, 14 minuuttia. Vetova vaan tuosta äsken. Käy! Minä oon. Telerannat. Oikein käsi! Miten tulee sulle? Nosta vaan, nosta vaan! Pakit ylemmä! Paine Ipe! Ipe! Vasen! Oikein! Reilu olla täällä vielä! Hei! Jalka! Anna selkää! Väile! Tatu saa Käänny, käänny! Ota heti Hannu. Heti! Pistä vaan Tatulle menemään. Älä. Rauha. Irva vasen käsi! Kyllä hyvin. Rauha. No, vaikuttanut ihan hyvältä. On. Opa se! Hyvä on. Veto. Hyvä just noin, hyvä Hannu! Käyttö! Mä olin katolla. Ei kun tuottaa. Metri yli. Kolme. Eli 5 metriä jotain konsultilla. Niin. Moi. Onko siinä mikä tila? Ylivoima. Norjako? Norja ylivoima. Ali, jalka! Hei! Varo selkää! Varo kaksi! Hei! Pelaa! Matti takana! Olli takana! Rauha, Jokke! Ipe, kato! Hei! Jokke maalille! Hei! Tuo oli sinne röyttä. Hei! Jälkeen! Vänikko! Malli ok. Ei se tiedä, sieltä en pahakaan. Raha! Ville käänty! Allia! Hei! Nouse vampasa. Toloppaanko? Norja. Ali! Hei! Ei oo pakko! Miten Olli Seuraavat männy. Peliä vaan. Hyvä okkaa. Liikkaa ajatella sieltä. Ei ihan. Yhden asteen. Nyt pitää ottaa kakson täällä! Hannu tullo. Käänny. Selkä. Raha. Häke vieressä, häke. Mukka. Anna sinne. Ei kato tuonne. Niko vajaa sieltä. Matala! Ai vähän... Ai vitsi. Oli hyvä, mutta jää vähän blöröksi. Oli hyvä Ape! Selkeä kyllä aika pahasti tuli. Tulee yksi selkä, varo! Hyvä Hese saat! Heikki, alla! Varo tullaan Ville väli. Ville väli. Yli! Ei oo. Vasen alle! Saali! No tulloohan se. Otetaanko saa vahinko oli? Mikä se on kolmonen? Linja! Eikä ole niin paha kuin tarkoitus. Niin. 20! Löysällä oli suipurelahti. Keskemmällä ja tällä Niin, sitä kuminaa ehkä tarvitsee. Ostetaan vaan pakko ylemmä. Ota vaan Jarkko! Vajaa päät.
vaan nurkkaan menemään, pistä vaan nurkkaan. Masalle tuli. Tulee. Yli tuli. Anna yli kakki. En tiedä, olisiko voinut jättää takaisin antamatta ja antanut suullisen. Jokkea mama, jos ei pysty ottamaan, niin pitää puottaa. On siinä vähän semmoista. Oli. Vuoti on. Turhaan mene sinne. Mama. Paljonkohan pelattu? Meidän peliä vai tätä? Niin. Meidän peliä 11 minuuttia ja tätä peliä jäljellä 6,5 minuuttia. Tänne vaan. Tästä penkin kohdalla. Siitä. Kesken! Tekikö maali? Kumpiko teki? Meni vähän riippulaiseksi. Norjalaisen. Eikö Suomelle? 3-1 oli, tai 2-1 ykkös. Tuli sieltä 3. Oliko? Kuka oli? Siinä oli Aho. Oliko Vilsmo? Ihan hyvä jättö, mutta olisi voinut vaikka ihan vehtessä. Tossalla ei ollut ketään. Näki Mokke aika hyvästi. Vähän tuo syöttö olisi takaisin. Käänny! Mene! Ei seuraa! Vitsikin olisi saanut syötettyä tuossa. Hetki vois kokeilla ihan hyvin vettä. Eikä nyt ole vähän vettä. Tiedätkö, kun se ei mää mallia. Mene! Syöttökin oikein. Oikein! Pelatkaa varmasti syötön kautta nyt. Hyvä Olli! Tuu kerkkiit vielä kerran kopasta. Pidä nyt tulla vähän eteenpäin kopasta. Ei sit joku houkuu nyt maalivahtien aika. Paljon pelattu tätä välissä. 12,5. 15. On 15. Mitä tää sit kumppopeli? Tätä meidän peliä. No ei ihan 14, se alkoi 1 yli, niin 13. Elikkä että tää 13. 13, olit aikkeessa. Olit aikkeessa. Ettei tuosta millään. Olit aikkeessa. Ei oo Mika. Yli mennään. Mikä? Raine heti paini! Käsi! Onneksi ei näe tuomarin takun takia. Jari lämpöä. Kääntyy sininen! Tappanut. Olisiko joku muukin räkkeä sen nää sitten nuolassa? Oliko paloa? Lipsoo koko ajan. Onneksi ei tuomari älynyt. Se tappelu. On vähän patumpaa. 13 tapuu. Tuota jo. Vaikka Tää on tahaa kyllä on semmonen ollut. pari pientä purttia. Joo, mä olin laittu jalalla. Olipa hieno. Oli tosi. Paavo toinen, Paavo Pyuve! Rauha! Kopaa se vaan. Hyvä oli. Hyvä Tatsu. Pelaa on rajasta ylipäätä. Minkähän on paha? Jarno, käy vähän aikaa. Kylmää äkkiä. Eipä meillä oo sitä lääkelaatua. Ei oo. Äkkiä hakemassa, tuolla on vielä lunta jo. No ei kyllä täällä nää lunta en. Kyllä keltaista lunta. Haaden lipolla on varmaan lunta siinä. On keli joku
Pitäis Hannulla pitää mukana se lääkelakku. Kyllä ei vaan muista. Mikä vientikin on kolo? Siinä. Ai. 3-4. Pakkenkä ihan Se mureni tämä perinteinen pussi. Meillä ei oo minkään teeppiä. on, piti olla. On. Miksi mä en lähde sitten sen? Nikon kanssa. Mikä ei ikinä tuonut niille. Nikolla. Onkohan se tää? Se on minun. Ne on siinä. Suu. Ei tuo on. Onko meillä sitä lunta missä? Oikein! Käänny vaan! Oikein! Et mä kyllä menen yli. Hei! Kato! Hei! Vetoja vaan! Hyvä yritys! Jaha. Ehkä mahdottoman paha. Vittu kuulin vaan kun rutiinakin. Mama oikein! Jääkö se väliin kun Mene missä eteenpäin! Oikein kohta! pikkusen pidempään tatuun vielä tuosta kuuluu. Partti on mennyt. Kokeilpa ruppuuko se lämpii. Tässä on päivä. Onko teeppiä mitään? Eihän meillä oo kun Mikalla on kaikki. Pitää jatkossa pitää jonkun pelaajan mukana, jos ei niin. Tai pitääkin jatkossa pitää. Hyvä, rauha! Rauha! Ville jää! Nikolla. Minä en tiedä mikä on Nikon kanssa. Ei mutta kun rupeaa vaan penkomma. Penkomman vaan rupeaa. Kokeilepa tuota nykyitteä, että rupeeko se jäätymään. Täällä. Hanno täällä. Menekö se Hannu mennä? Otammehan täällä. Arvele. Se on sulla oikein! Tällainen rosaus. Käänny vai? Kavaa lähe painamaan pois. Käänny! Ville on! Hankkeen vaan, niin saadaan Nikolle palloa tuonne. Vasen! Ei siellä vielä. Keskellä! Anna vaan! Hei! Ali! Keski! Toinen! Keski! Väile vielä! Ja se! Rauha! Omia! Loistava Jarppi! Loistava hakki, Ali hyvä. Hei, pallo suoraan. Jarno! Laittaa vaan. Tuomari! Hyvä. Otetteko tatu tässä? Raiku liikettä nyt siellä! Vähän tarvitse laji. Kova tyhjikko! Ase! Ei edes jaksanut. Hei! Hyvä poikki! Vielä! Hei, pistä! Puolta! Rottakaa! Mene loppua! Hyvä Paavo, ylöspäin! Ei keskelle päin sitä palloa! Harraattaa, varo! Teijä vieressä! Varo! Rauha! Kora! Jäällä! Selkää! Olli vielä. Mene vaan! Heikki on! Käänny. Vasen! Matti täällä. Anna Matille juoksu. Toinen! Hyvä Niko. Aika Paavo se oli. Hyvä Paavo. Varo! Time out. Paljon se oli? Käänny! Ota Matti alta. Iiro, vasen! Matti tai Heikki siitä. Loistavaa. Äsken tuossa kun käännyin, rupesin takaisin syöttämään.
Justiinsa Ville oli tuomarin takana. Minä tuossa suoraan takaisin Heikille, niin tuomari just. Niin. Kassi pois, Momo, kassi pois! Nyt pysy vasemmalla! Keski olla! Tule vaan, Momo! Paljon siinä? Tässä tuli. Miten se on niin vasta? No joo, tasa se riittää. 3 pistettä. Niinku raikutti, tekee vaan sen mikä tää. Niin. Onko jollain kello? Mulla se on 22 minuuttia, 21 minuuttia tulee. Itellä. Raniko! Meidän on kello erää niin. Lava! 10 paikkaa tai keskeltä. Tää on Jari tulla tähän laittaa. Sitten se ruppaa jo jatkopaikka olemaan voittaa. Niin. Lava jeesa, ylös! Hypyle! Olli pallo! Vielä! Rauho! Minä! Siellä Teje! Mene vaan! Siellä Teje tässä! Anna takaisin, hienoa. Oikein käsi! Hienoa viheen. Ape seuraavasta! Se on keskialueen tässä. Rauha hako! Minä palloon! Ai se nyt suomalainen aloitti ihan. Tekee valmiiksi kaikki mänkäs sinne! Laske vähän! Onko Suomen pianolle? Mitä vittu? Vase! Lava eessä! Vase käsi! Ja maa. Voi! Voi. Tuomari Ville. Niin on. Ile on! Ota vaan Nikolle! Kääntä Nikolle! Pitkä kiekko ja suomalainen järki ja ensimmäisenä. Ei sitä saa viheen. Kaunis. No en tiedä aluksi. Hieno! Kokeile ite! Ei oo Suomen puolustus kunnossa kun Norja. 3 norjalaista on Suomen mokeen kiinni. Nyt tulomaan. Jos. Kari! Paavo! Vielä on pelit! Ota vaihto! Tuomari! Vaihto! Oota! Ja reilusti saattaa ääntäkään. Noniin. Paljon. Siihen vaan jalkaa. Kummallesko tuli jalka? Paljonko on mennyt tätä? Ali. Ne nurkkaa haku ja muutti. Ei pyörä. Minuutin 24 minuuttia. Kään. Hop, niin. Kään. Niin Suomen väliä. Oli takana. Jääskö? Hei! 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 Rauho! Ipe! Hei! Väyrkkää!
Viimeisenä tulin tuo. Ylivoimalle Norja ja 20 sekuntia. Aivan pitemmälle sitä. Sieltä kaksi. Tuomari virhe tuli äsken tuossa. Ota Ileo! Hyvä. Toinen nyt ykkönen iso. Hieno! Tuli suoraan nuoleen. Ihan silleen yhtäkkiä kattoo palliin, nokka suoraan. Aivan. Tekee hyvää. Mä kyllä liukun. 2-2. Ei. Jatkoajalle mä. Joo. Tuomari vähän antoi Simonolle. Suomi löi pitkän kiekon ja suomalainen kertoi ensimmäisenä kiekolla, mutta silti Omat. ylivoima alueella Norjalla. Siitä. Hanskasta löivät sitten. Hannu! Vasen puoli, kuka? Mikko! Ja Rikka tuolla laittaa! Elä voi! Aika hyvä pohjaa. Aika hyvä ohjelma. Ei pelit. Tätä peliä. Tätä. 27. 3 Teje. 3. Seuraavasta ota että. Joo. Koto. Masa on, varo! Sieltä alapuolella. Lava eessä. Varo. Kääntä takas. Nyt jäppi Ville. Hannu tulloo väliin. Pakko selkää! Pakko selkää! Hannu. Miten se lähtee? Kän. Jokke tulee. Varo selkää. Tule! Ei vaan mistä! Helpot syötöt, kun ollaan hirmu työtä. Hyvä ole. Tuomari vaihto. Kaksi päät. Laittaa muitakin hakemaan sinne. Jatkoaja. Rokki tulloo sinne. Niin, eli se vielä on joo. Ako! Anna mennä. Kävellään ja katsotaan mitä toinen tekee vierellä. Se on padostakin tuossa kun pikkusen saadaan mennä yli vaan. Pikkusen saa tuon. Hei, katso. Ei siellä nyt niitä. Kato! Jes, varo! Ali! Hyvä Kora! Pakko! Sahaa siis kompasta heille. Tulee oikein! Jari oikein pois. Mene vasakki nousuu vielä. Masa on jää! Telikää! Käytä! Siellä on vielä! Kato keskiin. Auto oikein! Hei, go! Loistavaa pojat! Tuossa olisi pitänyt tereen voi jonnekin pottaa. Ei oo mitään yli vielä. Loistavaa. Olli ja pojat! Nyt noppeilla vaan pois sieltä. Pane vaan Masalle liikkeelle jo. Älä liian äkkiä.
Tuo vaan tyhjää pois. Anna Masala käytö, saa Hatilla. Ota nyt Hannu väliin mai. Mene! On. Hyvä Olli. Selkä! Kohan rankin paikka. Sisällä. Aika kintaalla ampi. Viivalla hyvä. Ei vaan uskalla sitä tehdä. Toisaalta niin ei kovin varmasti mikään läpi jos TJ. läpi. Oi! Pistikö maan? Hannikainen teki maan. Herra vähän. 2 pistettä kuitenkin. Vappana oli kyllä Villekin tuolla kulma. Käännyttäpä siihen, ei valuta aloimaksi. Mikä tulloo tuon? No sähän sanoo, että se tullut. Ja se tuunissa. Nostaa veren. Pyörän. Laville. Oho, paha. Oli toista kato. Tatu, noussoo takko. Patja yli nosti vaan normaali. Niin, Sveitsi on voitettu, että päästään jatkoon. Ihan kooparissa ei ku. Sama verran niin on nyt pisteitä. Lava vielä! Hei, Juli! Tekemään! Oinna! Peittää! Kato! Voit kysyä liätellään. Käänny! Ville on keskellä! Se on puhuttu, millä keitolla pelaa. Oikein! Ville! Pane Tatulle! Pane vai! No se vaan pois ylöspäin. No! Hyvä hei. Vähän selkä tulleet! Aliko peli? Jari! Varo vasen! Nousee! Ei se on huusta ottaa. Hei! Mikä se pallu sun? Ota Jari! Ali! Selkä! Hannulle tolloo. Raha! Anna mennä. Raha! Ota vaan pelille. Vasen käsi! Olli allalla. Vasen käsi! Siro. 34 hänelle pelaa. Se käyvät kiinni, kun kerta lipun. Toisilla silmät hareittuu, toisilla Tieltä sivut on vähän toi. ei. Aappella hareittuu. Suoraan linjasta kahtu sen. Puli Kun olisi tämmöset aajat tuossa rajalla, niin se on tietysti millä ylikään. Pelässä, hei! Lävettä sinne! Käänny! Iro! Arno! No? Ole vaan seuraavasta. Joo. Hei, tuossa pitää, onko siinä kylmä? Teippi valmiin. Teeppi valmiin, se pitää kylmä. Hannulla pääsi tuo jalaka. Eka alaa. Eikö siinä on? Takapuolella ja anna. Onko sitä valakka? Olli oikein. Hyvä mies. Hyvä. Rauhoilla! Hei! Kato! Ville alas! Kooraalle männe. Arvea. Se kerkki nähdä
Tulee jo peli taas. Paine sinne kerran. Laske vähän rähiltä. Käänny! Raha! Masa kettä. Nyt lähtee vaihto! Tuomari vaihto. Oota. Joo, sano vaan. Panna sitä kylmää ekana kun sä... Puota jatkaa. Puota, Reippa. Puota. Ei. Minäkö? En. Anna hetti. Paljonko on sitä aikaa? Ei sitä varmaan kuin... Missä se on 5 minuuttia? Olemme tulee jo. Nyt on tyhjää, mene kaveriksi sinne. Olli takana. Maalille joku tekemään. Hyvä Ile! Jari, käänny sinne. Ota se sivu pois. Ota vaan se hyppää. Otetaan kerran ylhäältä. Paku, ota vaan ylös. Jokki, hyppää. Katu valmiina siellä. Katupallo! Hyvä. Masa rauha. Uudestaan vaan. Kato vaan seinälle Ile. Masa jää heti. Masa! Kopaset! En pysty hei. Tästä enempää tänne puolesta kentästä. Puolesta kentästä. Rauha. Jätä Villelle heti. Käänny. Käänny vaan. Mistä vaan Tatulle. Selkä. Sama siihen. Oikein, hyvä. Ville. Heke. Sitsasi tuossa niin tuolle päin. Ois ollut toiselle päin. Sitson ei kuulu. Sitten on lentokone, niin se ei kuulu sinne. Jari vastaa taakse sinne. Laita vaan Jari vaan. Laita vaan. Liippi taakse. Hukkas. Varo. Vase oli. Kari jalka. Raha! Ville väliin. Linjaa, hakku. Selkä! Hakku oikein. Hei, Slavo. Pidä. Masa mennee. Keski. Ville on. Mene. Aika hyvä on. Nyt! Ajele vaan! Niin, päikkää vaan kasvastaa. Hei! Rauha! Hei! Vaan huolella vaan vielä. Selkä jää! Rauha! Morfiini.
Nyt meni tuolle. Vielä on. Missä olet pallopojat? Käänny vaan ylöspäin! Niko! Hatto! Rinnalla haluttiin. Taas sitten. Ei oo varma kuin minuutti 2. Maalipotku! Niin se tähän loppuun tuon kykylän. Onko paha? Sakora! Ja yksi pallon! Loistavaa! Sitä tulee esteeseen. Missä? Siinä se oli päällimmäisenä sinne. Ja kun tuossa Pallo Raiko! Käänne päälle! Käänne! Lama! Kari! Ipä viedä! Ipä! Kaikki mukaan Jari Vivarro kaihteen, nyt myös suorasi. Ruppa jo viimeisellä kympillä valittaa. Oikein, tulko! Siihen voi tuudittaa. on hedelmäpastillia punaisia. Purannahan on. Niin on sitä. Mikä pitäisi ottaa? Prässi sinne! Oi. Syöttö ajoissa kuin hollilla! Antahan se sen syöttäisi. Mikäli? Liike! Jalka ja! Liiket saa vähän! Liikellä on hako! Ipä ota yhdesti vielä! Jes! Ollilla tässä alakuvuut just peliä ennen kuin montako prosenttia viimeisen oli harha syöttö. Eka syöttö, niin otettiin ne rosentit. Tekemään sinne! Kakkonen meille nyt! Laittaa vain se pusku, eikö siihen keskelle?